Ja pojat ja tytöt. Niin paljon mä spannasin. En tiedä miten mä saan sänkyyn. Ketä on kuvaaja? Arvatkaa. Ketä on ollut kuvaaja mun eri videossa? Eli nyt sitten kun tämä video loppuu, niin me paljastetaan ketä mä olin. Ja siis toi Pandurino niin laittaa tohon alas sen, ketä mä oon. Miten mä voin saada sängyn? Tää etti lampaita. Ei oo kivaa pelata Minecraftia. Ei siis pelaa kännykällä, mutta... Oho! Tippuit tässä korkealta. Mä teen aina pikäksen, sitten vasta Stone Toolsit kokonaan. Pitäisikö se joskus tehdä englantilaisia videoita, mutta tästä ei tule englantilainen. Koska täällä on aika paljon suomalaisia. Älä laita sitä päätä eteenpäin tässä on näkyy. Pitäisikö mun editoida tää myös? Joo. Siis mä editoija että kuvaaja. Siis hän on mulle editoija että kuvaaja. Mutta yleensä mä editoida mun omat videot. Mikä toi on vähän joku alkaa. Jotta tämä kineettinen muuntaja muusi sähköksi, joka sai Nuken tanssimaan. Jopa! Fantastisella! Miksi piti ottaa kärsky? Tieteen vuoksi! Kattokaa. Tuolla lukee puakku. Äänen voimakkuudesta ja kestosta. Haluatko kokeilla? Ei! Tää toistuu. Mä siis vihaan kuvata, mutta mun pitää tehdä myös tätä kuvaamista. Jos ketään ei tiedä, mikä tää pelin nimi, niin tää pelin nimi on Minecraft. Minecraft oikeesti sen nimi on. Mitä voi sanoa sitä Minecraftista tai minee. Kerrokaa jos haluatte lisää. Tästä pelistä. Mut me tehdään tästä serverissa niinkö. Ja. Mä en nyt enempää puhu, niin. 20. Okei. Supersankarin palkkas mut apurikseen. Nyt me jauhetaan purkkaa ja taistellaan. Mä ihmettelen, jos mä teen samoin, koska sitä on hyvä mainon dörppiä. Ja saat jotain nyt. Ja tässä on full stone tool. Et mä menen tänne cavein sit odota. Javun nähtäkö? Pitäisikö sun tehdä kohta sänky? Mä en tiedä, missä on lampaita. No lampaita voi olla Etelä-Amerikassakin. Milloin sä lopetat tämän videon? Kun me sitten löydetään full iron toolsit. Oota. Voin lopettaa tähän, tässä on aika vähän akkua. Siinä on todella vähän, niin pitäisikö meidän jättää tämä peli tähän? Kohta loppuu. No sitten te pitää olla. Ja, nyt on vähän haastavampaa kuvata.
Hei, Pandulin, pitäisikö meidän lopetella, kun tätä ei pysty enää kuvaamaan? Me tehdään sitten toinen video tästä kohta. Ja, Voimme saa full iron armorit. ja me nyt lopetetaan, niin. Ja moikka! Tosi mun pickaxe. Kiitos kun katsoit videon. Moikka! Moikka! Moikka!